Moi. Puhutaan vähän koodaamisesta. Tai ei puhuta varsinaisesti koodaamisesta. Mä en osaa ohjelmoida, vaikka joskus olisin kyllä halunnut. Lukiossa tein valinnaisen ATK:nkin C++:lla, kun muut ohjelmoi jotain, muistaakseni varmaan basickiä. Mä halusin, että musta tulisi isona ohjelmoija ja sen takia mä en käynyt tunneilla, vaan tein ihan oma-aloitteisesti sillä C++:lla. Kyllä mä taisin ihan hyvin päästä sitä kurssista läpi, mutta ei se sitten lopulta tainnut olla mun laji. Mutta ei puhuta siitä itse koodista tai ohjelmoinnista, vaikka se toki onkin äärimmäisen mielenkiintoa. Puhutaan ohjelmoijista ja ohjelmoijapulasta. Tosiaan, koodaripula. Joukko nimekkäitä yritysjohtajia ja pormestari Vapaavuori kirjoitteli Hesarissa viime viikolla, että Suomi pärjätäkseen tarvii maailmanluokan ohjelmointiosaamista, maailmanluokan ohjelmoijia ja että meillä on vakava pula ohjelmoijista. Mä oon ihan samaa mieltä siitä, että ohjelmoijia ja koodareita tarvitaan tulevaisuudessa ihan varmasti lisää, mutta siitä, mikä, onko meillä pula ja ensinnäkin kaikkea, mitkä ne lääkkeet siihen on, niin en ole ihan varma, että onko ihan samaa mieltä. Mutta asiahan pitää ratkoa. Meillähän aika nopeasti tarjotaan ratkaisuksi tutkintokoulutusta. Lisätään koulutuspaikkoja ja kyllä sieltä putkesta sitten tulee lisää ohjelmoijia. Kyllä, mutta jos on niin, että niukkuutta on tänään, niin ne tulee aika monen vuoden päästä sieltä koulusta. Enkä mä edes ihan varma, että ollaanko me tällä hetkellä siinä pisteessä, että nyt jo koulussa olevista otetaan niin paljon irti kuin voitais vastauksena tähän väitettyyn pulaan. Otetaan tähän ensin semmoinen kuva, missä näkyy eri koulutusalojen osuudet työttömistä insinööreistä. Noin. Me huomataan tuossa alimmassa, että tieto- ja tietoliikennetekniikan insinöörejä on työttömistä huomattavasti enemmän, eli 25%, kun heidän osuutensa ammattikunnasta. Eli työttömiä alan insinöörejä on edelleen, ja mä ainakin kieltäydyn uskomasta, että koko se joukko, satoja ihmisiä, olisi täysin työkyvyttömiä tai heitä ei pystyisi uudelleen kouluttamaan, muuntokouluttamaan, täydennyskouluttamaan niihin tarpeisiin, joita yrityksillä tällä hetkellä on. Ja toinen kuva. Ja tilanne ei parane varsinaisesti, kun me katsotaan koulusta valmistujia. Sielläkin aika suuri osuus valmistuvista työttömistä, niistä joilla ei valmistumisvaiheessa ole töitä, on täältä tieto- ja tietoliikennetekniikan puolelta. Eli joko on niin, että töitä ei olekaan ihan niin paljon kuin sanotaan, tai sitten sieltä koulusta ei valmistuta sellaisilla taidoilla, jolla pääsisi sinne töihin. Molemmat on ongelmia ja molemmat liittyy tähän koko ongelman ratkaisemiseen. Markkinataloudenhan pitäisi toimia niin, että kun jostain hyödykkeestä on pulaa, niin sen hinta nousee. Ja sitä kautta se, kun hinta nousee oikealle tasolle, niin se pula tasoittuu. Jos katsotaan vaikka ohjelmistoalan tai tietoliikennealan keskipalkkoja, niin ei ne nyt kauhean suuria ole, eikä niissä ole havaittu mitään ihan merkittävää nousua viimeisinä vuosina. Nousua toki, mutta niin on monella muullakin alalla eri syistä sitä nousua. Eli pitäisihän olla niin, että jos meillä vallitsee tällä hetkellä huutava pula ohjelmoijista, niin palkat nousee, kun palkat nousee, ala houkuttelee enemmän, alalle hankkiutuu enemmän osaajia, pula täyttyy. Aika usein tuntuukin ainakin siltä, että osalla yrityksistä tämä niin sanottu pula ei ole sitä, etteikö työvoimaa saataisi, vaan työvoimaa ei saada tiettyyn hintaan. Ja nämähän ovat kaksi aivan eri asiaa. Ei haluta maksaa niin paljon kuin tarttisi, jotta sitä väkeä saataisiin töihin. Mutta millä keinoilla me sitten voitaisiin nyt vastata siihen, ei välttämättä pulaan, vaan niukkuuteen, jotka on eri asioita, joka tällä hetkellä vallitsee. Kolme asiaa. Uudelleenkoulutus, pidetään huoli siitä, että niistä osaajista, joilla on teknistä ohjelmointiosaamista, mutta se ei vastaa nykypäivän tarpeita, pystytään muuntokouluttamaan, täydennyskouluttamaan, ottamaan niistä tämän hetken työkaluista koppi. Muuntokoulutuksen on tällä hallituskaudella panostettukin, siitä kuuluu hallitukselle kiitos. Toki siihen pitäisi saada järjestelisempää, jatkuvampaa tekemistä, mutta pieniä askeleita eteenpäin on menty, se on ihan totta. Jatkuva oppiminen, esimerkiksi muualla esitellyn osaamistilin mallin kautta, meidän pitäisi
mahdollistaa se, että kaikki pitävät niitä tietojansa ja taitojansa yllä. Sitä huippuluokan koodariosaamista tarvitaan nyt ja sitä pitää ylläpitää jatkossakin. Meidän pitää olla maailman etulinjassa koko ajan. Ja sitten se alan houkuttelavuus. Siellä on ne palkat, siellä on muu viihtyvyys, siellä on matemaattiset taidot. Ei pelätä sitä matikkaa, otetaan se kouluissa paremmin osakseen. Näillä lääkkeillä saadaan nopeammin vastauksia siihen ohjelmointiliukkuuteen kuin hitaalla ja osin väärällä tiellä tutkintomäärien nostamisesta. Tehdään ensin ne toimet, jotka auttavat nyt, ja kun se tie on loppuun käyty, pohditaan vasta sitten, mikä on mahdollisesti siellä tutkintokoulutuksissa pielessä tai määrissä riittämätöntä. Mutta Suomi voi olla ja Suomen on hyvä olla tulevaisuudessa ohjelmoimisen supervalta.